Terve! Tällä videolla olisi tarkoitus katsoa vähän tätä plasmaleikkurin ohjauspuolta. Että mitenkä se on oikein tehty. No niin, on tullut paljon kysymyksiä siitä edellisen videon pohjalta, että mitenkä kaikki toimii ja mitä ohjelmia ja niin poispäin. Mä oon miettinyt, kuinka päin tätä videoa oikein tehtäisiin ja mistä aloitettaisiin. Mutta jos nyt aloitetaan tavallaan takaperin tuolta sähköpuolta, eli aloitetaan noista moottoreista, kun niihin päästiin viime videossa, niin jos se olisi helpompi sitten niin päin. Elikkä kun on 2 askelmoottoria, niin nehän tarvii sitten, kummatkin moottorit tarvii oman moottoriohjaimensa. Ja tässä leikkurissa on käytetty ihan perus tommosia halpoja moottoriohjaimia, mitkä on vähän tällaisia harrastelutarkoituksiin. Niitä saa ostaa ja ei maksa montaa kymppiä kappale. Ja mä oon tässä käyttänyt omavalmisteisiakin. Mä oon tehnyt muutaman tommosen moottoriohjaimen, mutta niissä ei ole mikrosteppi-ominaisuutta, niin mä sitten jossain vaiheessa kokeilin tommosia halpoja kiinalaisia ohjaimia ja ne on kyllä tässä toiminut ihan hyvin, että niillä nyt on menty sitten. Ja sinänsä tuolla ei ole mitään semmoista oheiselektroniikkaa ja mitään ohjainkorttia eikä oikeastaan mitään ei kauheasti tarvi sinne ylimääräisiä komponentteja. Näitähän rakennellaan monella eri tavalla ja siellä käytetään Arduinoa tai jotkut käyttää Arduino-pohjaisia systeemeitä ja jotkut käyttää kaikenlaisia ohjainkortteja ja kaikistahan niistä saa toimivia systeemeitä, ei siinä mitään. Mutta tässä ei ole käytetty semmosia. No joo, aloitetaan nyt vaikka vilkaisemalla tätä kytkentäkaaviota. Näyttää tietysti yhtäkkiä vähän monimutkaiselta, mutta ei se loppuviimeksi ole. Tässä on aika vähän tavaraa, paljon johtoja vaan. Eli tää nyt pääpiirteittäin kuvaa tää isoin alue on moottorin ohjauskeskusta. Tuolla on plasma. Tuossa on tuo pieni ohjauskytkin kotelo, mikä on tuossa pöydän nurkassa. Tuolla on tietokone. Ja tuolla on sitten X- ja Y-suunnan moottorit. Jos aloitetaan täältä ihan alkupäästä, niin tuolla on nyt verkkojännitteen syöttö. Siellä on pääkytki ja sulake ja tuolta lähtee sitten tietokoneelle sähkön syöttö kanssa, että ne sammuu sitten samalla. Tuolla on 24-volttinen teholähde. Olikohan 10 ampeeria tai jotain semmoista. Siellä on sitten muutama sulake. Tuolla on ohjaussulake ja sitten on kummallekin moottorille on oma sulake. Tuolla on sitten merkkivalo, mikä palaa kun sähköt on päällä ja näin. No joo, tuolta menee sitten käyttöjännitteet, menee kummallekin moottoriohjaimelle. Eli ne on tässä X- ja Y-suunnan moottorinohjain. Sieltä lähtee sitten ne moottoreille, kummallekin moottorille lähtee 4 johdinta. Tuolta ne menee riviliittimille ja sieltä moottoreille tonne leikkurille. Ja tuolla on sitten tietokone. Sieltä on LPT-portilta, eli niin sanotulta printeriportilta, tulee 25-napainen kaapeli tonne kaappiin ja se menee suoraan riviliittimillä. Niin on sitten tommonen kytkentäpaikka. Ja sitten 5 voltin jännite tulee USB-liittimeltä, koska LPT-porttiin ei kuulu 5 voltin pinniä ollenkaan, niin se tulee erikseen, koska sitä tarvitaan tässä. Tämähän on täysin kelluva tämä signaalipuoli tästä moottorisähköistä. Näissä on optoerottimet näissä moottoriohjaimissa ja
se pysyy silloin täysin erillisenä toi signaalipuoli. Eli täältä kakkos- ja kolmosnastalta tulee X- ja Y-moottorin askeltieto, eli steppi. Eli sieltä tulee yksi pulssi, kun ajetaan yhden askeleen verran eteenpäin. Ja sehän on sinne ohjelmaan määritelty, että kuinka pitkän matkan tämä kone menee yhdellä pulssilla. Paljonko se liikkuu yhdellä pulssilla. Sehän tulikin siinä edellisvideolla jo käsiteltyä se yhden pulssin matka. Joo, eli tässä tapauksessa sinne on säädetty niin, että X-suunnalla mennään 600 milliä askeleella ja Y-suunnassa 300 milliä askeleella. Eli sieltä tulee jokaista 300 milliä kohta tulee aina yksi pulssi. Sitten tuolta 6- ja 7-nastalta tulee suunta, X ja Y. 6 on X ja 7 on Y. Eli ne menee tonne dirri-miinukseen. Eli se määrittää sen, että kumpaanko suuntaan ajetaan. Ajetaanko eteen vai taaksepäin. Joo, eli näille moottorihammin optoerottimille tulee plussa tuolta 5 voltista USB:stä, niin näissä on kaikissa plussat paikoilla ja sitten tuo LPT-porttiin menee tuo miinus sinne datanastaan, eli se vetää sen niin kuin alas aina, niin silloin se syttyy se optoerottimen LED ja ohjaus tapahtuu. Joo, ja sitten tuolla on polttimelle ohjausrele, tämä on niin kuin signaaliohjattu rele, transistori ohjattu. Se tulee tuolta 9-nastalta. Signaali menee sinne ja plussa ja miinus. Täällä on miinuksia nuo loppupäät ja sitten tosiaan tuo USB-portin plussa. Niin. Kun tietokoneella tulee käsky, että poltin pitää sytyttää, niin tuo rele vetää ja silloin täällä menee nuo kärjet kiinni. Ja silloin 24 volttia tulee tohon lankaan. Se sytyttää lampun tuolla pöydän nurkassa olevassa kotelossa. Ja sitten tuo K2 vetää. Ja sen kärjet on täällä. Ne sulkeutuu. Nyt on vähän tiheästi noita viivoja, mutta tuolta kun kärjet sulkeutuu, niin se menee ohjauskytkimelle. Eli sieltä valitaan käsi- tai automaattikäyttö. Eli jos se on automaattikäytöllä, niin se tulee tuolta. Pääsee tästä läpi ja hätäseispainikkeen läpi ja sitten se menee plasmaleikkurille. Eli sinne plasman, tavallaan mikä olisi käsipolttimessa se nappi, niin se on kytketty suoraan tonne plasmaleikkurin poltin kaapelin liittimiin. Ja se toinen lanka on tuolla noin. Ja nyt jos tämä käyttökytkin on nollilla, niin silloinhan ei tapahdu mitään, koska se ei pääse kumpaakaan reittiä. Ja jos se on käsikäytöllä, niin se syttyy tästä suoraan, kun nuo menee yhteen. Ja sitten jos hätäseisnappia on painettu, niin silloin tuo kärki aukeaa ja silloin se ei voi syttyä tuo plasma enää. Eli jos vauhdistakin painetaan hätäseissia, niin se katkaisee tämän poltin kaapelin tai tuon poltin napin signaalin, niin ei voi silloin syttyä. Ja täällä on tämä toinen kärki tuossa hätäseisnapissa, niin se menee sitten taas tänne riviliittimelle ja sieltä tänne 10-nastalle ja tonne maahan, että sieltä menee sinne Mac3-ohjelmalle. On määritelty sinne, että 10-nastassa tulee tieto, jos hätäseisnappia on painettu, niin se lopettaa ajamisen siihen. Joo, se olisi pääpiirteittäin siinä. Näitähän voi aluksi yksinkertaistaakin näitä kytkentöjä, mutta eihän tässäkään nyt ole niin kovin paljon. Joo, ja seuraavaksi voidaan mennä katsomaan sitä kaappia, että miltä se oikeasti näyttää.
No joo, eli tässä olisi sitten tämä moottoriohjauskeskus. Tuolla on päävirtakytkin, sitten on merkkivalo, että sähköt on päällä ja tossa on sitten kytkin noille moottoreille, mistä ne saa sammutettua ja laitettua päälle, ettei siellä ole koko aikaa virrat päällä sitten joka paikassa. Ja täällä on nyt sitten suunnilleen nuo komponentit, mitä tässä kuvassakin oli, eli tuolla on nyt sitten pääsulake, sitten siellä on noin 24 voltin sulakkeet, ohjaussulake ja sitten oli pari sulaketta noille moottoriohjaimille. Ja tossa on tuo 24 volttinen virtalähde, tuo on tommonen kojeistopoveri, 10 amperia 24 volttia riittää tässä tapauksessa aivan hyvin. Täällä ylhäällä on ne moottoriohjaimet X- ja Y-suunnalle. Tänne ylös tulee signaalijohtimet ja alhaalta lähtee sitten moottorille ja sinne tulee käyttäjä niitä tonne alempaan liittimeen. Sitten tuolla on se signaaliohjattu rele sille polttimelle ja sitten siinä vieressä on yksi apurele, tommonen riviliitin tyyppinen kapea rele. Toi signaalirele oli semmonen johonkin Arduino-kokeiluihin tarkoitettu rele. Se käy tähän käyttöön ihan hyvin. Toki se voi tehdä jostain tavallisesta releestäkin ja transistoriohjauksen, niin se on ihan yksinkertainen tehdä kyllä itsekin. Tuolla on sitten ylhäällä tuo pitkä riviliitirima, niin siihen tulee se tietokoneen 25-napainen LPT-portin. Kaikki nastat on täällä näet, niitä on helppo sitten kytkeä, jos tekee jotain muutoksia, niin kaikki löytyy tuosta valmiina. Ja tuo riviliitin pätkä on sitten, siinä on niitä moottorikaapeleita ja sitten noita ohjausboksin kaapeleita. Ja tuolla alhaalla on sitten nuo verkkovirtapuolen liittimet. Että eipä siellä nyt niin paljon tavaraa ole. No niin, sitten kun tässä leikkauspöydän nurkassa on tuo pieni ohjausboksi, siinä on hätäseispainike, joka jää lukkoon näin ja se vapautetaan kiertämällä. Siitähän se toinen kärki meni tonne tietokoneelle suoraan. Elikkä tässä piirikaavissahan se oli tuolla. Ja sieltä tuo toinen kärki menee suoraan tänne tietokoneen LPT-portille. Ja silloin toi Mach 3 tietää, että hätäseispainiketta on painettu ja ohjelma ajaminen pysähtyy siihen. Ja sitten siellä on toinen kärki, jonka kautta kiertää toi plasmapolttimelle menevä ohjaus. Että se katkee, jos nappia painetaan, niin polttimen ohjaus katkee siihen. Sitten siinä oli tuo merkkivalo, joka on täällä. Niin se on tavallaan niin kuin ihan oma piirinsä. Se syttyy silloin, kun tietokoneelta tulee tuo polttimen ohjaus, niin tuo valo palaa, niin siitä tietää, että ohjaus tulee perille asti. Ja sitten siinä on tosiaan tuo käyttökytkin, joka on tässä. Ja se oli tosiaan keskiasennossa niin kuin kokonaan pois, eli poltin ei voi syttyä silloin, kun se on keskiasennossa. Ja jos se on tuolla käsikäyttöasennossa vasemmalla, niin tuo kärki on silloin kiinni. Niin silloin se polttimen ohjaustieto menee vain tuon kytkimen ja hätäseispainikkeen kautta ja tänne plasmaleikkurille. Niin se saa siitä syttymään niukkäisin riippumatta tietokoneen tahdosta, niin se syttyy, jos tuon kääntää tuolla. Ja sitten kun tuo kytkin on käännetty oikealle, niin silloin tuo polttimen ohjaussignaalihan menee tosiaan tuon hätäseissin kautta ja silloin tämän kytkimen kärjen kautta ja se käy tuolla kaapilla kääntymässä täällä ohjausreleellä ja sitten se tulee takaisin ja menee tonne plasmalle. Niin silloin se tottelee koneen ohjausta. Ja taas jos hätäseissiä painetaan, niin silloinhan se katkee tosta välistä ja sammuu sitten. Joo, eli tämähän on nyt sitten kytketty tänne suoraan tästä ohjauskotelolta tonne plasmaleikkurin poltin kaapeliin tai poltin liittimeen, niin
niihin nastoihin, mihinkä tulisi toi käsipolttimen painonapin signaali. Eli tällaisessa kun on tää nappi, niin se on niinku se vastaava kytkentä, mikä on sitten vain siirretty tonne konekäyttöön. Ja tänne plasmapolttimellähän ei tule sitten muita johtoja kuin tuo paineilma ja leikkausvirtahan tulee tässä paksuusputkessa ja sitten on tuo niin sanottu pilottivirtajohto tulee sitten erikseen. Se on vain 2,5-4 tavallista johtoa sitten siinä. No joo, jos vähän vilkaistaan näitä tietokonepuolta sitten, mitenkä tämä nyt toimii. Tässä on ensiksi tällainen CAM-ohjelma, millä tehdään ne leikkausradat. Eli tässä nyt on tällainen Descam, mikä on ikivanha ohjelma. Mutta se nyt juuri toimii tähän käyttöön. Niin tähän tehdään esimerkkinä. Avataan tuolla kädillä piirretty DXF-kuva. Esimerkiksi nyt tuohon mun leikkausharinaan. Ja tuollainen pääty. Se tuli siihen sellaiseksi, kun se on kädessä piirretty. Sitten valitaan tuolta, tässä nyt ei ole kuin yksi elementti, valitaan se. Siitä halutaan tehdä leikkausrata. Tuolta voitaisiin sitä vaikka siirtää ja kääntää, jos haluttaisiin, mutta se saa nyt olla näin. Sitten mennään tonne ja sieltä otetaan, tämä on itse asiassa jyrsimmälle tarkoitettu ohjelma, tai suunniteltu, mutta se nyt toimii tässä. Tuolta valitaan Contour. Ja nämä nyt on mulle aseteltu tähän suunnilleen tähän plasmaan sopivaksi. Tähän ei tarvinnut tässä tapauksessa tehdä mitään muutoksia. Painetaan tuolta. Ja nyt se biisi tänne radan. Eli ulkopuolelta leikataan. Sitten se voidaan tässä vaiheessa tallentaa CNC:lle sopivaksi tiedostoksi. Ja tulee tämmönen DNC-tiedosto. Se nyt on täällä jo olemassa, kun näitä on tehty joskus. Sitten varsinaisena leikkausohjelmana on tämmönen Mac 3, Artsoftin tekemä juttu. Tää on vähän niinku harrastelukäytössä, paljon käytetään tätä Mac 3. Tähän saa lisenssin ostaa, mutta sillä ilmaisversiollakin pystyy jo leikkaamaan kaikenlaista. Mutta se lisenssikään ei ole hirveän kallis, että mä en muista mitähän tää nyt maksaa. Alle 200 €. Muistaakseni. Että ei nyt ole sellainen mahdoton kuitenkaan kokonaisuudessa. No joo, nyt voidaan täältä sitten avata tuo se äskeinen koodi. Tuolta noin. Tämän pitäisi nyt sitten toimia, kun tosta painetaan vaan nappia. No joo, semmonen siitä olisi tullut, mutta tällä kertaa ajettiin vaan tällaista kuivaa ajoa. No joo, tossa nyt oli jonkinlainen selvitys tuosta sähköpuolesta, että mitenkä ne voi kytkeä. Tuo on melkein yksinkertaisin tapa, mitenkä tämä voi toteuttaa. Tässä voisi lisänä olla kaikennäköisiä rajakytkimiä ja muita, että ohjaus pysähtyy esimerkiksi ennen kuin nuo kelkat on tuolla ihan johteen päässä ja muuta sellaista, mutta tällaisenaankin sillä pärjää. Sitten on vielä toinen asia, mitä ehkä pitäisi käydä läpi. Eli tuo häiriön sieto. Tostahan tulee tuosta plasmasta aika rajuja magneettikenttiä ja muita häiriötekijöitä, josta taas tuo tietokone saattaa sekoilla. Ja mullakin on tässä ollut vähän sellaisia ongelmia kyllä. Niistä on kyllä vähän päästy jo eroonkin, mutta vieläkin joskus sattuu semmoisia satunnaisia jumitilanteita. Ja yksi mikä auttoi siihen tosi paljon, niin mulla on nuo kaikki laitteet
on kytketty toisiinsa hyvin vahvalla maajohdolla. Että siellä on semmoinen 10 neliön kaapeli, menee tietokoneen rungosta tuonne plasmaleikkurin runkoon ja tähän pöytään ja joka paikkaan kaikki osat on kaapelilla yhdessä. Ja sitten toinen, millä on iso merkitys, niin että tuo leikkausvirtakaapeli ja maajohto menee suunnilleen samaa reittiä, niin silloin niistä ei muodostu silmukkaa. Eli tässäkin ne menee tuonne koneen taakse ihan toisten lähellä. Niin, se auttaa kyllä siihen kanssa. Ja sitten tommosia ferriittirenkaita voi käyttää noissa signaalikaapeleissa, niitä voi pistää vähän joka väliin, niin joka kaapelin juureen, niin ei niistä ainakaan haittaa ole. Näistä voidaan joskus tehdä vieläkin lisää videoita. Täällä tosiaan vähän niinku esimerkkinä, että kuinka tällaisen koneen saa toimimaan niinku lähestulkoon yksinkertaisimmillaan, miten tämän voi tehdä. Tähän on monta eri reittiä. Tämä on vain yksi tapa ja kuinka mä oon sen tehnyt. Kiitos, jos jaksoit katsella tänne asti. Toivottavasti tästä oli jotain hyötyä. Palataan asiaan. Moro!